Hello katsojat! Tänään me pelataan ekaa kertaa mun nyt avautuvassa Bisoni SMP:ssä Pompan kanssa. Jos sä haluat joinata Bisoni SMP, niin laita mulle viestiä Discordissa Myselen Bisoni. Ja nyt tervetuloa videoon, mutta ennen sitä tilatkaa mun kanava, niin voidaan valloittaa koko maailma ja muuttaa maapallosta Bisonin pää. Okei, let's go! Heipä vaan kaikki. Hello! Me ollaan nyt täällä Minecraft SMP:ssä ja täällä on vähän vaarallista. Joo. Joo. Flashback. Mä aloitan nyt kuvaamaan. Hello Joo. kaikki. Ei vielä ei tehdä aloitusta. Vähän huono tilanne. On nyt 4. Oh shit. Apua. Tossakin on spideri. Ihme Ei kun hirviö saa. Skeletoni. Oi mä pääsin tänne ylös. Mä pääsin tänne. En know fei. Oh. Tänne ei kyllä pääse jokaan. Ei! Ota täällä. Ai se osuu mun täältä. No Okei, fucking way. Saamme kiivetä puuhun pakoon. No niin, mä pysyn täällä. Noi kaikki Mä alan zombit tekee vaan tänne tulee beissiä. puun luokse. Näyttää hyvä. Ihme zombiapokalypsi. Ai. Oh no. Sulla on puumiakki, et sä nyt voi kuolla. Oh, mä pääsin tänne. Jee! Turvassa. Hei nyt taivas alkaa, hei! Hei noin sattia. Niin Aloitus. pitääkin, tää on hieno paikka. Nyt Äk. Tän puun päälle, tän puun päälle. Joo. Hei! Ei! Täkkiä! Mä kuole! Nyt mä haluan opeta! Ei! Mitä näitä on näin paljon? Yes. Miten? Tule! Ei! Älkää ampuko. Mikä se on? F3? Ei F3. Mikä se on? F? F5, F1, en mä tiedä. Noniin. End of flashback. Elikkä muutkin voi sitten joinaa tänne SMP varmaan, että kontaktaa Discordissa, jos haluat joinata maailman mahtavimpaan SMP:hen. Oikein. Meillä on jotain kanaparvi. Ei creeperit! Oisko se basin aloitus niinku heti alkuun? Se olisi ihan hyvä ennen tätä seuraavaa yötä, niin saada joku peissi. Okei, pitää hakata siis puuta. Onks meillä maini jossain? Ai tässä. Siitä se alkaa sitten just Joo. täällä on tää joo. Me pitää Yes. jättää se silleen järkevästi, että tästä tulee kuitenkin se meidän niinku käytävä sinne. Sä oot ihan ammattilainen pohjapiirustuksen tekijä. Pakoon. Hienoa, sait Pro-taistelija. monster. Let's go. Mä en tiedä kyllä tehdäänkö tätä. Ei me kyllä tehdä tätä tälleen. Niin, mä mietin, että näyttää vähän erikoiselta tällä hetkellä. Jep. Oho, Mä otin joku zombi tuli takaa. tää on varmaan ihan hyvä leveys, tai siis pituus. Joo. Ja sit se niinku lähtis tästä tänne päin. Mäkin haluan nälkyyden pois. On a small screen nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Mitäs me tehdään meidän seinät? Tehdäänkö me tuolla meidän oak plants? Oisko oak plankki? Kai se voisi olla. Et Hyvä idea. tästä voisi tulla niinku basic Joo. oak. Et niinku muit vois tulla niinku Tässä voisi tulla esimerkiksi. jotakin kuin hieno, kun tää on tää päähuone.
Joo, tähän voisi pistää vähän niinku eri kaikkea. Joo. Ja sit niinku tänne tyyliin teen tähän nyt tällaisen muistutuksen, että tänne tyyliin Joo. ja sit mä haluun ainakin meidän bassiin Japanin tyylisen. Joo. Laitan nyt jotain hienoa Yes. tänne mainihuoneeseen. Täällä on monstereita. Taas. No nyt. Mä en näe sun nimiä. Täällä. Takana. Joo. Hello. Tänne nopee. Tää skeletoni ampuu täällä. No ei ammu enää, kun mä tapaisin. Ai! Miten toi osui noin kaukaata? Miksi täällä on näin Tästä on paljon hirviöitä? ruokaa. Varo selkää. Oh, no. Mä oon 1 HP sit. Mihin mä tipuin? syödä. Mihin ihmeeltä mä tipuin? Mun kamatis. Mä sain 40 hiiltä yhdestä paikkaa. Täällä on tämmöstä ihmeen kasvipaikkaa. Täällä on näitä ihmeen kukkapuskia. Ui vittu! Skeleton hyppäs selkään. Mä otan näitä kukkapuskia meidän kotiin, niistä me voidaan koristella. Mä lähden meneen täältä luolosta. Sait sä rautaa yhtään monta kuin ne alku? 3. Ehkä mä katson Yes. vähän. Voin tuntia, että täältä tulee joku hirviä mun niska, jos mä etkä yhtään eteenpäin. Mä silti otan. Hei, täällä on bambua ja panda. Mikä se on? Otetaan se vielä lemmikiksi. Se käy kimppuun varmaan. Ai se panda. Niin. Käykö ne kimppuun nykyään? En mä tiedä. Mä tuun nyt pois taas. Noniin. Jes, mä oon selvinnyt. Oi, sininen papukaija. Tuuks sä mulle? Oi! Miten niitä edes, pitääkö niille syöttää jotain siemeniä vai Siemeni, mitä? joo. Jee, mulla on papukaija. Kumpi hyppäs, se parratti vai sinä? Minä. Onneksi. Ei, Creeper! Et sit tuo sitä tänne. Joo, mä just jään sitä poispäin. Kuole, Kui saa. kuole. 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 Yes. Takkamaa. Okei. Sama koot. Se on. Tää on niin siisti. Bisonai says moi. Bisonai seis moi. Narraattori vähän vailda. Niin. Bisonai says moi kaikki katsojat tervetuloa super bisonit perian tilakon abatiitos. Yhdestä isosta puusta. Kun mä pääsen tän puun päälle, niin miksi mä en mainaa sitä vaan tältä päältä? Se on hyvä idea. Se on liian hyvä idea mun aivokapasiteetti. Niin. Tarvittais 1 rauta enemmän, että me saatais share-shit ja sit me pystyttäis ottaa näitä leavessia. Joo. Pitää mennä mainaamaan taas. Bisonai says zzz. Says Z. Pompa says Z. Pompa says Z. Autolukija muuten spämmi. Pompa says Z. Pompa says Z. Pompa says ZZ. Bisonai says ZZZZ. Bisonai says ZZ. Miksi tää on näin paljon hirveitä? Mä löysin rautaa, me saadaan tehtyä. Smoker. Joo, tollasilta me tehdään nyt muutamat. YNI ja NUN. Eikö sä löytänyt rautaa? Löysin 2. Missä ne on? Onko ne sun invis? Joo. Taan. Pitää sulattaa vielä. Voi ei. Pistin furnaseen palaamaan, mut siellä ei legit palaa mikään. Tuu kattoo. Häh? Mikä purse? Juu. Tää keskimmäinen, niin siellä ei... Mä pistin sen palaamaan. Siellä ei ollut mitään. Näissä kahdessa oli pelkästään. Näissä vieressä.
sekoile. Ei saa sit kirjaffaa, muuten saa bännit. Niin. Kuitenkin tulee joku sekopää grieffaamaan tänne. Äkkiä. Tää alkoi kato auringon Tänne. noususta ja loppuu auringon lasku. No, tässä. Joo. No niin. Hei Hei ystävät. Nähdään seuraavassa videossa. Nähdään ja kontaktakaa Discordissa, jos haluatte mukaan. Heippa! Hei hei.